Morjesta vaan. Yrittäpä tekee Dexta ensimmäinen virallinen remontti täällä hirsihallissa. Eli Dextassa on nyt ollut ongelma se nestevuoto tuolta keulasta. Siellä on nyt jo heti 1-2 yön jälkeen kanssa uusi läntti tuolla. Ja mielestäni on paikallistanut sen nestevuoton vian tuonne ylävesiletkuun, mikä on tuolla keulamaskin takana. Dextassahan on periaatteessa kaksi ylävesiletkua, eli tuo täyttöyhteen letku tuonne korkealle ja sitten on tuonne vesipumpulle syyläri yläpäästä se toinen virallinen ylävesiletku. Kävin IKH:lla tuossa pyörähtää, niin sieltä löytyi hyllystä 7 € kappale oli nämä letkut. Jospa nämä passaa. Siinä on se täyttöyhteen letku, mikä tuolla nyt todennäköisesti ei vuoja. Ja tässä on nyt se vesipumppusyylläri, se virallinen ylävesiletku, niin minusta tämä sillä vuotaa. Ruvetaan purkka auki, tutkitaan. Siinä on vähän halpoja lemmareita, kävin siihen nappaan matkaan, kun summan mutikassa piti ostaa nuokki. Jos saa tuosta nestevuottoa pikkusen kuriin. Tänne pitäisi valot saada tänne hirsihalliin, kun on aika hämärä. Vaikkakin on rakolla, niin yllättävän hämärä se on. Varmaan pitää tätä konepelti mun ottaa ekana poikkeen, koska se maski on kiinni tuolla pellissä. Ja ongelma on, että onko mulla täällä tarpeeksi työkaluja. Sehän voi olla, että ei oo epämääräisiä työkalupakkeja vaan tänne kanteliin. Siinä mielessä tämä suojahan on nyt hyvä, jos tulee vesisaan, niin täällä voi touhuta ihan täysin. Oliko se irti nyt? Nyt tätä ei voi enää sanoa kenttäremontiksi. Ollaan kato alla. Sieltä se lähtee pelti pois. Pannaan tänne syrjään. Sieltä lähtee pois, että keulamaski, että tuo syyläri ei tipaa. Näissä kiinnikkeissä näyttäisi olevan syyläri kiinni. Ja maski on kiinni allalta tuolla niin sanotussa etukehdossa tai tuolla akselirungossa. Onko tuolla pultti tuolla piilossa? On. Sieltä lähtee irti. 13 avain tuonne käypä, mutta sinne ei mahu räikkä. Sinne ei mahu räikkä. On kyllä viheliäisessä paikassa tuo. Paskanen on kyllä ruosteinen nämä täällä. Pultti se oli. Ihan törkynen. Siksi sen nakkesi pyöri, niin pitää bräkleillä vähän putsata. Tämä lähti ihan onneksi sormin tuolta. Tuolta on joku ihme vaijeri tai mikähän tuo on, tommonen katkennut systeemi tuolta. En tiedä mikä tämä on. Lirputi on, mutta se selviää kun otetaan tää maski kohta. Nyt on tuo täyttöyhde irti. Nyt. Vaara, että tämmönen vanha pultti katkee sisään oikein. Murjoosta. Tuo oli vähän löysemmässä. Nyt nähdään minkä näköinen tämä on sisältä tämä kone. Keulasta kone. Oi että! Miten voi olla noin puhas syyläri? Yksi havunneula on tuolla. Yksi heinän korsi on tuolla. Aivan uskomatonta. Tuolta me nähdään nyt se ongelmapiste. Tuolla on joku tämmönen ylivuotoletku täältä syyläri täyttöyhteestä ja täällä on nyt se meidän ongelmapiste. Tuolta mä vähän rauta irti tätä ylivuotoputkea. Saahan se tonne pois haettua. Tämäkin on mennyt koppuraksi, tuo pitää vaihtaa sitten joskus. Tuolla on nyt tuo ylävesiletku.
Keulamaski on suukot siisti, pikkusen on savimultaa tuolla ylhäällä ja ritillä on siistiä. Tuolla on vähän öljysikasta hiekkaa, koska täällähän on keula öljyinen ja tuolta jotakin kampuran Stefaa varmaan pikkusen tihkuu tuonne, niin se on hiekan kanssa sinne kertynyt vaan kiinni. Syyläri on kyllä yllättävän siisti, ei ole horsmaa eikä heinää eikä käpyjä tuolla syylärissä. Maalitti on vielä paikalla. Yllättävän siisti. Se Dextassa on melko paljon näitä letkuja. Täyttä yhden letkua, alavesiletkua, väliletkua, vielä on väliletkua tuolla, niin niitä kyllä riittää sitten tuo ylävesiletku tässä. Ja tästä nyt näkee heti, että tuolla on lammikko, vähän hämärä. Tuota glykooli valluu sitten syyläri tunnelipeltiä pitkin tuonne öljyseen eturunkoon ja sieltä maahan, ja siksi siellä on semmoinen musta läntti tuolla maassa. Tuo on pykinyt paskaksi tuo letku, niin ruvetaan se vaihtamaan sinne. Täyttö yhden letku ei näytä vuotavan, niin tuossa aprikoin pikkusen, niin en taida ruveta vaihtamaan. Antaa se nyt olla tuossa, kun se ei vuoja, niin ei tule ongelmia tänne mökille sitten sen kanssa. Vaihdetaan se sitten talvella. Tuohon saa kommentoida, mikä tämä on. En tiedä. Ei ole kirjaa mukana. Onko sillä ollut se verho tuossakin rekstassa? Mutta mitähän yhtää täällä oikein on? Se on vaan tuommoista ryönnää jotakin. Kyynäräspäät on taas rasvassa. Täällä on nesteet todennäköisesti jo niin vähänä, että isommin ei pitäisi valahtaa. Nyt se lähteekö se sieltä? Lähti se sieltä pois. Rautalankalemmari kun on tää. Onko se särkynyt tuonne tuo? Nyt se löysäs sieltä. Tää tämä uskaltaa tästä vääntää pois. Syyläriä vasta hirveästi ei kärsi. Joskus on vanhoja näitä vaihtanut, niin puukolla vetänyt tähän varovasti halaakin. Että pannaan sankko tuohon, jos se hölähtää, niin se valuu ehkä tuonne sankkoon. Se on tuo nippa saattaa herkästi murtua, kun sitä murjoo. Toivon mukaan tämä on oikein kokoinen. Isompi pää on tänne ja pienempi on tänne. Ei kai siinä mitään menetäkään, kun ei kehtaa sitä syyläriä särkeä. Tuohon saisi varovasti halki tuota. Toisen tempun näin. Katkaisen tuon. Noin. Onpa koppurataa muovia. On kirjaimellisesti muovia tämä letku. Noin. On täällä ruostetta. Aika paljonkin on ruostetta. Noin, sehän lähti irti. Pikkusen tulee vettä mulla tuolla. Valluu sankko. Täällä on kyllä tosi pahasti ruostetta täällä termaripesässä. Tänne pitää tehdä kunnon ruostepesu sitten. Talven aikaa ihan näillä pesuaineilla tehdä. Ruostunut tuo vähän tuo suuaukkokin tosta. Ja tuotakin on vähän niinku ruoste syönyt palasen pois tuosta nipasta. Ei siinä mitään, siihen vaan pitää nyt uusi letku panna vaikka saippuan kanssa kiinni. Lemmarin pää. Tämä nyt näyttää kohtuulta, ei oo lysmää rytistelty. Tuossa mulla kävi hakkeen saippuaa, ihan normaalia käsisaippua, niin mulle on opetettu, että pyöräyttää tänne letkun tähän nippapintaan pikkusen saippua. Mutta vain tähän letkupinnalle, nippapinnalle. Ja se tekee sen, että on liukasta kumi.
ja lemmaria ruvetaan tuohon kirimään kiinni, niin se kumi kirrii tasaisesti sitten kiinni tähän nippaan. Mä en millään nelivetoolametista en kerran mennyt alavesiletkua saa pitämään, niin tällä saippua kikalla se sitten rupesi pitämään. Tämmösen vinkin on saanut. Tuota sitten on uudet lemmarit. Nämä pitäisi käydä. Jos ei käy, niin mie otan sitten nuo vanhat. Tässä vanhassa tämä pulttikiristeenä on ihan vielä ehta. Teoriassa tämäkin on ihan ehtä, koska ei ollut kaupassa nyt, missä kävin, niin oli vaan loppu nuo lemmarit. Mä laittoin nyt nämä vanhat lemmarit tänne ja mulla pikkusen kiritään tuota. Langaton mikrofoni tilttasi ja äsken heitti voltit ja äänet hävisi siitä hommasta. Siinä on letku. Nyt kaetaan sinne nesteet. Ja katsotaan ruppeeko se pitämään. Panin nesteet nyt tuohon ihan yläpintaan asti. Joku tienvarren niittääkö sinne tuli. Kyllä on vanhatkin lemmarit ihan hyvin kirii kiinni sen. Ei tuo näytä vuotava. Olkoon nyt vähän aikaa siinä ja katsotaan ruppeeko se tihkaisemaan. Jospa se toimii ja osaattiin tämänkin remppa tehdä. Ei tarvitse joka viikko ostaa kallista glykoolia. Hukkaletku panna tonne kiinni. Sitten tämä ihme vaijeri tuonne pannaan roikkuun. No niin törkyiset kierteet tuolla vähän kahnuttaa. Teksta tieteet, kommentoipa, uskaltaako nuista mennä nykäisemään, onko ne semmoista pikaa kiinnittelyä. Jos mä äsken pitää vilikasin, niin näyttää siltä, että tästä pitäisi tämä maskiin saada irti. Davidissa, Brownissa eikö ollut tämmönen, että sen sai tuosta nykästää tuon maskin pois. Vissiin nämäkin on samanlaista. Tääntään tänne sapii kiinni. Tämä se on paha. Tuo syylläri, just tuo kiinnityslipare vänköttää sinne just niin kuin mä ajattelin, että se on haitalla siinä. Ei kun mahu sormetkaan tänne väliin, niin ja se äskiä tuli. Menihän se kiinni. Piti tämmönen rauta irrottaa tältä puolelta, se tähättyä nuo kierteet kohdalle. Syylläriin se rautahan vänkäsi siellä. Tuo jokin. Se on siinä. Nyt me lähdetään ajamaan tuo lämpimäksi ja katsotaan, vuotaako tuo. Se on pakko höräyttää. Muuten se ei se leviä. Kyllä kai täällä tekee remonttia. Tänne ei niin pahasti tuule tänne kömmänään jonkun verran tieten. Niin. Sitten jos olisi vesisait tullut, mitä nyt ei tullut, niin täällä olisi ollut satteen suojassa. Ei työkalutkaan kastu. Lähtee se liikkeelle aina. Nopealla kakkosella mennään nyt. Pannaan kolmonen kohta, kunhan päästään tuonne isommalle.
Melko sitä rälläämistä. Vetokoukkuja oli päässyt tuolla takana irti tärinästä, kun ei sitä jousta on vieläkään siinä vetokoukussa. Eipä nouse lämmöt. Kyllä se nyt jäähtyy, kun siellä on nestettä ja neste varmaan pyssyy siellä. Käydään vilkaisemassa. Tuo on hauska laite ajaa. Todella mukava pöristellä tuolla menee. Tavarotta ei kättä polta täällä missään vaan. Ai että kuiva se on. Ei valu neste nyt. Ai täälläkin on kuiva. Jes, sehän toimii. Kyllä me osattiin se korjata. Nyt on vaan kovaa ajoa. Löpöä pitäisi saada lisää. Lakkaa polttoaine loppuun, kun ne paljon tullut rällättyä tuossa. Tosiaan tuolta puuttuu vieläkin se jousi, niin oli. Ja taas on tuo koukku lasahtanut alas. Niin jo, tää on niin huono homma, kun tässä pitkä jousi tuona on jostakin ostettu. Ei oo kävellyt vastaan vielä semmoista jousta, pitäisi vielä katsella kauposta. Kyllä se vielä sitä kuntoon tulee, mutta tota jarruhommaa vielä pikkusen joku päässä kattoo. Tuossa onko tuossa säätöä? Onko tuollakin säätöä tuolla, niin vaikka vähän löyhäisi tuo tankoa, että se päästäisi palauttamaan sitä pikkusen enempi. Ruosteet sun muut on siellä, niin sen se äkkiä tekee. Jes, se on siinä. Joo, taas panna näin. Jatketaan. Se on moro.